Ei vittu! Uskallanko mä vähän pistää hanttia? Painetta vaan, et se tulis tänne näin. No mut vittu, kun mulla on semmonen vittu painetta vaan, helppohan se on siellä painetta vittu laittaa. Vois satana vähän vittu enempää välineitä, niin... Ja pitää hakea kohta se... veneellä tuolta. Ei se tuu saa. Väkisin tuu. Peruken näkyy jo. No niin näkyy ja vittu... Nyt se on taas siinä vittu, missä ja se... Ja se pyörtee sen varmaan. Mä yritän. Yritän vaan, mä kun se on vielä kaukana, perukan näkyy vasta. Vittu kun se kääntyy, mä... Mm-hmm. Se on niin vittu pääsynyt, oot paikalla sinne. Mene vaan. Jee! Hei, tiedättekö mitä? No. Se on evällinen kala, teidän täytyy vapauttaa. Otetaan ei se mitään, mutta kuvia otetaan. Joo. No niin, hei, pa. Tässä on ravittu tuohon uuden piirtää. Kantaahan kannattaisi tukea istutuksella. Ja tuohon tarkoitus, että lintulaojaa ruveta, se on nyt saatu rahaakin niin kunnostaa, että saatais siitä semmonen lastenkameri. Mikä se on se? Se on tossa Auhijärvestä laskee tonne, mihin tää laskee tonne alas sinne, se vähän samaa paikkaa. Tää pitäis saada tänään vittu hapekkaaseen veteen, eikä tähän satana. Kyllä se siinä, se on kylmä vesi, kato niin. Niin, kylmä vesi, niin se toimii. On nyt saatana haavittu tuolla heiluun. Pisä kokonaan vaan kunnolla veteen se, kato. Koko fiso. Joo. Et se, ettei se limakalvo mene rikki. Ei, mä huuttelin käteni, hei, en mä oo huvikseni täällä. Kyllä mä oon tullut ihan kalastamaan. Kokeile löysätä vähän, että pysyykö se pystyssä. Ei pysy vielä. Tuo oli pupa syvällä, mutta tsiikaa mikä, näet sä sen perho? Niin sanoo, 71 senttiä oli pitu. Tsiikaa sitä perhoa huvikseen, mikä siinä on. Ei kovin kummonen oo. Ei se tarvia. Ei. Ja vittu ja pysy ja saatana se... Kyse. Ei se kovin kummonen ole. Joo. No. Joo, se on jännä. Se on näitä keväisiä nousukaloja. Joo, se on tätä tulvataan. Ei kovin kummosta tarvittu. Aamulla sidottu perho. No. No, tää oli ihan hyvä, saatiin ikuistettua tää, niin se on hyvät todistusaineistot. Voitan kyllä antaa sulle joku sähköpostiviesti. Joo. Saat tai kehittää jostain, kun mun kameralla ei välttämättä saa niin hyviä kuvia. Kyllä tää toisen vielä kestää. No, tuntosarvit ja toinen vielä jäljellä. Rupaa jo vähän potkimaan kaveri. Joo. Se on jo hapoilla sen verran tos, että sekin tekee vähän. Ei kun on vittu, on tossa hapoilla kyllä äijäkin. Mitä 10 minuuttia, vähän yli 15 minuuttia veivas. Veivas ylös sinne. En mä kattonut kelloa, mutta kyllä tuossa hetki meni, niin kun jos vertaa oikein satana istarikirjoloheen, niin... Pidäänkö vielä voi aina... Kun... Kato, jos se, nyt se ainakin näyttäisi, jos haluaa vähän kääntyä. Anna sitten vähän. Anna vähän kolme. Vähän vielä. Virta on kuitenkin aika voimakas, ettei se näe sitten masu yli. Näytä pitäisi olla oma allas täällä, missä nää elvyttää satana, niin se ei olisi kovin iso koppi tuohon viereen duunata. Se eikä nostaisi vaan pois sen vittu, niin kuin katiskan, tai semmoisen rysän, mutta ei ole pohjaa. Täällä oli muuten yhdessä vaiheessa sellainen. Kun tässä oli yksi ajatus se, että tehtäisiin semmoinen allas näistä, että voisi nostella yli sitten. Kato huvikseen paljon tuo haavipaino. Ja mä voin sanoa sitten, mitä ei, se on taarattu jo molemmissa puntareissa. Olis tuo 4.8 kala? Oli. Ha! Joo. Oikeesti? No siis tää on samanlainen haavi kuin Lehtisellä, se on taarattu. Ai siis mä luulin, että tuohon tuli haavi pois tuosta vielä. Jumalauta! Siis 4.8 on elopaino. Joo. Kato, kun tää on nyt, niin vähän nollan takapuolella. Kerrankin pääsee kokeilemaan näin isoa kalaa käsissä. No vittu. Katos, johonhan se nyt haluais lähteä. Setä on saanut 5.4, mutta siitä on se on 90-luvun puolivälissä. Rupee se jo. Joo, kyllä se, nyt kokeile, kyllä se lähtee nyt. Kokeile pyrstöstä.
se lähti? Lähti jo. Lähteekö? Ettei hauet me saatana roiskiis. Kyllä se ei saada kylelle. Joo. Kyllä, se, kyllä mä uskon, että se lähtee siitä. Antaa olla rauhassa. Niin se, kyllä se tos näissä. Kato, nyt se pääsi rauhaan siihen. Joo. Menee kyljelleen. Vai meneekö? Ei mene. Katsotaan vähän aikaa. Anna olla siinä paikallaan, se, se pysyy pystyssä siinä, niin... Onko sun kenkä siellä takana? Ei oo. No tuitus se äkkiä pois. Kato, no niin, kyllä lähti. Sinne lähti. No niin,